Kurkur. Rontti. Tuus tänne, tu. Tule tänne. No. Hei. Mikäs siinä on? Liinukissa on. Mitä rontti poika? Mitä rontti poika? Pena. Rontti poika. Kato nyt siellä. Rontti, siellä on liinu. Mikä sulla pena on siellä? Ui ui. Oi, oi. Koht tulee varmaan kynsille. Mitä sä Rontti teet siellä? Häh? Kissa läks karkuun, saatana. Kissi lähti. Ootsä Rontti vähän liian... Ootko vähän liian tuttavallinen? Häh? Liian tuttavallinen olet. Mene katso Rontti kissaa. Katso, onko sillä makkaraa. Makkaraa siellä. Pena. Makkara kissa. Liinu. Liinu. Onko Rontti tullut liinu tänne, onko? Liinu, tyttö on siellä. Oi, oi, oi. Liinu on lihon. Eikö se ole? Mikäs helvetin henki? Mikä sinulla on? Se on toi Rontti, joka tekee toi jalka. Nyt ei ole lähelläkään sitä. Eikö se varoittu sitä, kun se muutama kerran päälle astui? Pena. Mikä sulla on siellä? Pena. Mikä sä löykkäät? Rontti meni kissan päälle. Kurkur. Rontti.